No niin, moro kaikki. Tää on ensimmäinen video tällä kanavalla ja tarkoitus olisi löytää mun kolikko, mikä on hävinnyt yli 20 vuotta sitten tänne alle. Eli katsotaan miten käy. Se on tippunut joskus. Oltiin kaverten kanssa täällä nuorena käymässä. Katsotaan miten käy. Löytyykö sitä vai ei? No, täällä on vissi aika paljonkin kaikkea, mutta mä yritän etsiä ja jos mä löydän, niin mä otan videon takaisin päälle.